Tervetuloa meidän joulujaksoon. Eli joulukalenteri on luku numero 17. Yes! Mä oon Syystuuliknitsin Katarina. Mä oon Aino. Ja me ollaan neulova pariskunta Helsingistä. Yleensä meidän kanavalla me tehdään käsityöaiheisia vlogeja ja sitten semmoisia perinteisiä valmistuneiden ja keskeneräisten neuletöiden podcasteja. Ja käydään välillä tapahtumissa ja käydään välillä lankakaupoissa ja puhutaan käsityömaailman asioista. Viimeksi me tehtiin video purkamisesta, kun mulla oli purkamiskriisiä ja Aino oli mun henkinen tuki. Niin tällaista sisältöä on yleensä. Ja tällä videolla meillä on vlogia, neulomuksia, joululahjat toisillemme. Iks. Ja semmoista. Ensimmäiseksi me voidaan mennä ehkä vlogin pariin. Siinä mä kävin ensin Triplan joulukaupassa, koska mä oon ruvennut tutkailee tätä mun joulusuhdetta. Koska mä en oo ollut kauhean jouluihminen. Ja sitten taas Aino on ollut hyvin neutraali jouluihminen. Ainolle ei oo ollut sillain niinku mitään suurta joulutusta meneillään. Niin tuntuuko tää joulususta jotenkin spesiaalilta? Jotenkin joo, ehkä sillä että me ollaan tehty paljon kaikkia jouluun liittyviä juttuja yhdessä. Koska usein se on ollut vaan meidän joulut semmoista, että no ihan tavallista arkea, ei mitään erityistä. Ja ollaan ja tehdään niitä meidän tavallisia juttuja. Mutta me ollaan tehty pipareita yhdessä ja joulutorttuja ja sä oot puhunut joulusta ja emme nytkään ole mitenkään, no meillä on muutama mun joulukoriste tossa, mutta mitään semmoista niinku, ei ole kuristelua, ei ole kuusta, mutta ehkä on semmoinen enemmän joulun tunnelma, semmoinen tietynlainen. Musta just ruoka liittyy paljon jouluun ja se on paras asia joulussa mun mielestä. Joo. Ja se, että voi koko joulukuun tehdä kaikkia erilaisia jouluherkkuja ja syödä niitä. Kyllä. Onko sulla jotain tiettyä, mitä sä vielä haluaisit tehdä? Että sähän oot tehnyt nyt 2 joulutorttuja ja sitten meillä on nyt juuri uudissa joulutortut ja sitten tehtiin tosiaan pipareita ja ollaan laatikoita vähän yritetty semmosia valmislaatikoita maistella, mutta sä oot leiponut leipää. Onko jotain, mitä sä haluaisit vielä tehdä tai tämän tyyppistä? Ei ole mitään erityistä, ihan että meille tuntuu, että jos tulee joku innostus, niin Joo. ja musta niin kun jouluruuan ei tarvitse välttämättä olla semmoista niin perinteistä, vaikka mä tykkään jotenkin tosi paljon perinteistä, mutta sitten mä haluan tosiaan poimia sieltä ne omat Kyllä. asiat. Joo. Mutta jouluruoka voi olla mitä vaan. Herkkuruokaa, juhlaruokaa. Joo, totta. Ja ehkä just ne laatikot. Ja sitten mä haluan tehdä aina Waldorfin salaattia. Mä en tiedä miksi, mutta tykkään siitä tosi paljon. Ja se sopii mun mielestä laatikoiden kanssa ja sopii jouluun. Aikaisemmina jouluna meillä ei oikeastaan koskaan ollut joulu oikein kotona. Me ollaan aina käyty sitten jomankumman vanhemmilla ja vietetty siellä jouluun niin niiden niin kuin molempien tavallaan perheen jouluperinteiden mukaan, että mitä onkin sitten tehty ja tämän tyyppistä. Niin, nyt on tämmönen eka joulu 2 kotona ja musta on aika ihanaa. On se aika vuodesta, kun täältä löytyy juttuja. Joulukoristeita. Oi vitsi. Näitä mä sain joskus mun työkaverilta. Ja näitä mä löysin semmosesta saa ottaa laatikosta. Onko se vaan muovia? Joo, mutta se oli musta hieno. Joo. Mä ajattelin, että se voi pitää itse tai sit kiinnittää vaikka lahjapakettiin. Totta. Mut se nyt on ollut täällä mun laatikossa. Joo. Sitten 1 vuosi mä tein tämmösiä. Virkkasin. Tässä on valkoinen puuvillalanka ja tommonen kimallilanka. Niin sit mä lähetin näitä
joulukortin kanssa postissa. Ihan superhienoja. Väärinpäin. Ai, anteeksi. Onpa ihania. Kiva tommonen kimallelanka. Millä sä siis teit niistä tommoset tärkkäsiksi ääneen vai miten sä teit? Joo, mä en muista. Joko sokerilla tai perunajauholla. Mä oon käyttänyt molempia. Joo. Nää ei oo ihan semmoset niinku kivikovaksi tärkätyt. Mut musta noi on kivat, koska Tää on noi... kuitenkin tämmönen niinku ryhdikäs. Joo, mä ensin just sanoa sama, että pysyy kuitenkin niinku muodossansa ja just ryhdikkäänä. Mutta on kuitenkin silleen pehmeä. Ihanat. Siis mä näin niitä tänään Söströjen ja Greenessä myytiin vähän ton tapaisia, mutta ne oli semmosia ihan lössöjä. Ja sit mä oon vaan silleen, että okei. Että noi on pysynyt tosi hyvin ryhdissä. Ja sit yhtenä toisena vuonna mä tein, tää on semmoista soodataikinasta. Mä en muista enää mitä siihen tuli, mutta ruokasoodaa. Niin kuin voiko sen sekoittaa ihan itse kotona? Joo. Ai joo. Ja sit sä painoit siihen jollain pitsiliinalla vai millä sä teet? Se on semmosen kastehelmi-lasikulhon pohjalla. Joo. Niin, sit mä lähetin näitäkin sillai. Mut osa niistä oli hajonnut. Poistin vaikka mä yritin pakata ne hyvin. Mut kun ihan vaan kirjekuores, niin... Niin. No ihan on tosi valkoisia. Niin on, ja nää on vähän niinku... Ei niistä hirveän hyvin nää, mutta niissä on vähän niinku semmonen kiiltelevä. Semmonen vähän kiteinen. Tässä on vähän huono valo. Joo. Ainakin silloin oli. On se vähän sellainen kiiltelevä. Okei. Ei se nyt ihan välity tästä, Ei. mutta... Joo, no ihan on tommosia, ne näyttää ihan lumelta. Tosi kivat. Tismeli. Haukata. Ruokasoodaa. Ja sit mulla oli muutama tämmöset. Onko tehnyt niitä? Joo. Nää on siis kierrätetystä valosarjasta. Yhdeltä mun tutulta. Tää kehikko, sit mä laitoin siihen helmiä keskelle ja ripustin lankaa. Tosi ihanat. Palosarjasta, hyvä idea. Niin. Se oli, valosarja oli hajonnut, mut mä otin siitä sit nää irti. Joo. Mihin sä menet laittaa nää? En mä tiedä. Kunhan kaivelin. Joo. Yksi vuosi mä tein tämmösiä. Oliko se viime vuonna? Mä mietin sitä, että oliko se viime vuonna. Voi olla, että se oli. Vai oliko se edellisvuonna? Niin, voi olla sekin. Tommosia asetelmia. Mistä sä niinku hankit tollasia ton tontun ja ton toisen? Kierrätyskeskuksesta. Ai joo. Ja sit tuossa on oksa, mikä on pihalta. Ja sit toi lumiasia, niin se oli jostakin tekolunta jostakin askartelukaupasta. Tai suomalaisesta kirjakaupasta tai jostakin. Tekolunta. Niin. Joo. Onpa hauska tommonen asetelma. Sähän teit sun siskollekin sen missä oli jääkarhu. Joo. Se oli musta vielä ihanampi, kun siellä oli se jääkarhu. Ai. Mä en yhtään muista, millainen se oli. Enkä mä ois muistanut tätä jääkarhujuttua, eli se olis muistanut. Joo, mä muistan, kun sä sanoit, että jääkarhu on sun siskon lempieläin, niin sä teit se. Karhut yleensä. Niin. Täällä oli muutamat mun lapsuuden joulukoristeet. Oi, lapsuus sitten. Tämmönen taulu, minkä mä oon saanut mun 3-vuotis syntymäpäivänä yhdeltä mun kaverilta. 3-vuotis. Se lukee täällä takana. En mä siis muistais sitä muuten. Joo. Mä en oo koskaan nähnyt tota. Ja sit tämmönen lasipurkki. Mun äiti piilotti tänne joskus karkkia. Kun tää oli mun ikkunalaudalla. Sitten äiti on kirjoittanut tänne sisälle lapun, että Aino sai tämän purkin ensimmäisenä joulunaan. Siellä oli pienet sukat sisällä. Keneltäköhän sä sait se? Isän serkulta. Se lukee täällä toisella puolella. Näytä vielä sitä purkkia. No ei, söpöä. Söpöä. Totakaan mä en oo koskaan aikaisemmin nähnyt. Mä otin nää tänä kesänä
kun me käytiin mun isän luona Aa, niin sieltä okei. varastosta. Joo. Sitten tämmönen. Tääkin on ollut mun ensimmäisenä jouluna, niin mun äitin mummulta mä oon saanut. Äiti on senkin kirjoittanut tänne taakse. Joo. Hei, onpa ihanaa, että hän on kirjoittanut noi tonne. Joo. Ja tää on tämmönen Onkohan mä nähnyt tätäkään? Tää on kans kun mä otin sieltä kesällä. Oh. Tämmönen lyhty. Se voi laittaa kynttilän sisällä. No onpa somaa. Sä oot sanonut sun äidin mummulta. Joo, mun niin iso mummulta. Oi vitsi, anna mä kuva välillä. Joo, rusetit ja kaikkea. Ja täällä on vielä enkelikello. Tuon mä oon nähnyt, se on ollut meillä esillä. Se on ollut meidän one and only joulukoriste. Niin onkin. Minäks laittaa sen nyt heti tähän johonkin En tiedä. esille? Sä voit laittaa. Onks liian aikaista sinusta? No ei. Mä en oo koonnut tätä pitkään aikaa, mä en edes muista miten se tulee. Tohon tulee joku tikku tohon päälle. Joo. Nää tulee näin. Joo. No. Siis kukakohan ne on kaikkia suunnitellut, koska niinku... Sitten tähän myydään erikseen näitä enkelikellon kynttilä. Ai jaa. Oh my god. Oh my god. On ihana. Eikö siihen tuu mitään muuta? Kun mä muistin, että siihen olisi tullut vielä joku niinku, vähän niinku tuohon toiseen, että tähän olisi tullut vielä joku sellainen niinku, asia tähän ympärille. Okei. Ei. Joo. Näyttääpä se ihanalta. Ja sit se on ihana meidän syksyistä verhoa vasten. No, tää on hieno. Sehän voisi laittaa se esille tuohon jo marraskuussa ajatella. Niin. Ajatella. Onks tässä meidän kaikki joulukoristeet? Taitaa olla. Ja täällä on mun lempijouluherkkuja. Aina pistin esille. Kiitos. Ole hyvä. Ja sulla on itse tekemät, ne sopii tuohon jouluteemaan nää sun korvikset. Ne työ ehkä laittaa lähempää kuvaa. Joo. No tommoset himmelin osat. Tarkentaako se? Mä en tiedä, tarkentaako se. Joo. Joo. Ja meillä on itse asiassa ollut ympäri vuoden Ainon tekemät pillihimmelit seinässä, joku katossa. Aina. Musta on ihan tosi tyylikkäät. Mustat silloin vielä, kun sä teit ne, niin tehtiin muovipilleistä. Että mutta musta ne on tosi kivat. Ja enkä mä yhtään ajatellut, että olisi joulukoristeet. Niin. Sillä tavalla. Niin. Ne on vaan graafiset. Nyt kun jotenkin ajattelee sitä, niin onhan ne himmelit. Niin. No mut siltä näytti meidän tähän asti sit jouluvalmistelut. En tiedä mitä kaikkea tullaan tekemään vielä, mutta tällaisia pieniä juttuja tässä vaiheessa. Ja kommentoikaa ihmeessä alle, mitä joulujuttuja teillä on ja mitä meinaatte vielä tehdä. Ja ne perinteet kiinnostaa tosi paljon. Et kiinnostaa niinku kuulla. Ja sitten meillä on joulupipareiden leivomis pätkä, jossa oli ihanan riehakasta menoa.
Ja musta on hauskaa, että yleensä meillä on vaan neulejuttuja täällä, mutta nyt meillä oli piparijuttuja. Ja me koristeltiin, aina teki tämän sokerikuorrutteen itse ja teit tämän taikinan itse. Mm-hmm. Ja sit mä olin ostanut vaan tämmöstä punaista elintarvikeväriä, millä aina teki tästä vaaleanpunasta myös ja tommosia sydänkoristeita ja sellaisia. Niin se olisi seuraava pätkä. Mitä tänään on ohjelmassa? Piparia. Piparia. Tervetuloa leipomaan meidän kanssa. Siis mä en ole leiponut ikuisuuteen. Tää on pääasiassa ainoan niin kun, muottikokoelma. Ja mä astin 2 uutta muottia, koska mä oon nyt tunnustellut joulua. Vähän silleen, että miltä joulu tuntuisi. Tämmöisestä niinku, en vietä joulua, en pidä joulusta. Mutta mä oon antanut itselleni luvan tykätä joulusta. Ja hankin tällaisen karkkimuotin. Ja tällaisen. Semmoisen ruotsalaisen hevosen. Hoppati. Tähän voi laittaa vähän jauhoja. Saanko mä kertoa meidän ystäville sun ammatti? Joo. Aina on sertifioitu leipuri. Ai mikä sertifioitu? No, siinä on leipuri. Ja aina teki itse tämän alusta saakka. Siis minähän olisin voltannut piparitaikinaa suoraan pakastimeen, mutta aina teki tämän itse pari päivää sitten. Onko sillä jotain väliä, että kuinka sen pitää tekeytyä jääkaapissa? Ei, mut... Onpa se kovaa. Niin. Se oli tosi löysää silloin, kun mä laitoin sen sinne. Siis ihan semmoista... Joo. Että semmoista plöts. Niin. Niin ainakin seuraavaan vuorokauteen sanoisin. Onko hyvä? On hyvä. Mitä mieltä sä oot? Joo. Mä laitoin aika paljon mausteita. Musta on hyvä. Musta on hyvä. Mut siis miten sä laitoit tänne? Miten piparitaikinaa tehdään? Siis tää on ihan tyhmä, siis silleen piparitaikina for dummies, koska mä en oo yhtään leipuri. Siis mä en oo yhtään kokki enkä yhtään leipuri, mut sit mulla onkin sertifioitu kokki ja leipuri kotona. Koska ainoa on oikeesti ammatiltaan kokki ja leipuri, niin... Mut onks mun järkeä ottaa tää alta? Ei. Eka kaulitaan tää. Joo, okei. Nyt mä kyllä ihan, että ihan ok ostaa kaupasta pyörätaikinaa, koska se ei ollut mitenkään kallista. Mun mielestä oli 2 euroa puolen kilon paketti. Ja se puolen kilo on nyt myös niinku riittänyt meille luultavasti. No mut siis täällähän on niinku 2 kiloa. No ehkä joo. Mutta sitten mä aloin miettiä, että meillä olisi kaikki aineksia kaapissa. Siirappi oli kyllä jotakin semmoista... Mitäköhän se oli? Se ei ollut ihan perussiirappia, mutta joku siirappi. Ruokasokerisiirappi tai joku semmonen. Okei. Ja sitten muuten oli kaikkia. Ja sit se on tosi helppo musta. Tai että sulatetaan margariini tai voi. Joo, ja sitten siirappi. Ja sokeri ja mausteet. Mä toin inkivääriä, neilikkaa, kanelia. Jom. Joo. Niin sit ne sellainen keitetään hetki, että se paksuuntuu. Ja sit annetaan jäähtyä ja lisätään jauhot ja ruokasoda. Okei. Ja kananmuna. Okei. Siinä taisi olla kaikki. Okei. Niin sit me vaan sekoitetaan. Et ei tarvitse mitenkään tulla mitään sitkoa, niin kuin leipätaikinassa. Ei edes oo hyväksi, että vatkattaa liikaa. Okei. Vaan sekoitetaan vaan. Meidän pöytä kyllä nyt vähän keikkuu. Meillä on tosi pieni ruokapöytä, siis tää on meidän ruokapöytä. Ja no meillä on myös pieni koti, niin tää on pieni. Niin. Aivan sopiva. Aivan sopiva. Mitä mieltä sä oot? Pistääkö vielä tätä isommaksi? Joo. Oi, anteeksi mä. Pois alta. Tai Tulee kaulimesta. Niin, tulee lituskaa. Mä oon siis ehkä ollut sellainen ihminen, joka ei ole oikein välittänyt joulusta. Mä en oikein tiedä. Siis mulla ei ole mitään joulutraumoja, siis sinänsä. Mulla on ollut ihan hyviä jouluja lapsuudessa, et ei sinällä. Mulla ehkä vaan se niinku stressi, jotenkin niinku se stressi joulusiivouksesta ja sitten vähän vanhemmana stressi joululahjoista ja sitten on se niinku ahdistus siitä, siitä semmosesta krääsästä
Ja sitten semmoisesta, tiedättekö te sen, kun on niinku ihan hikisenä jossain kauppakeskuksessa ja sitten siellä soi silleen vähän liian kovaa joku silleen... En nyt... Kammottavaa. Sitten joku joululaulu, siis niinku ihan... Sopiiko tää jonnekin sinne sivuun? Joo. Niin sit se niinku, se jotenkin ahdistaa mua. Tai sillai, että sit mä oon ollut vähän silleen, että ei joulu, ei joulu, ei joulu, minä en halua joulua. Niin sit mä en tiedä, onko sä ollut jouluihminen? En mä kyllä. Ehkä sillä tavalla, kuin jotkut on. Niin. Mulla on semmoinen neutraali. Niin. No kun esimerkiksi sun sisko silleen, jouluverhot laitetaan jo ja Niin ja jouluvalot ja joululaului soi ja... joulukuusi on jo marraskuusi. Tai Niin. no, joulukuun eka päivä laitan uunin päälle. Mä aloitin jo. Mun ehkä ihan, no mä en tiedä. Mä en ole pitkään aikaan kanssa niinku leiponut pipareita. Et mä oon vaan töissä paistanut, kun lapset on leiponut. Haluatko kertoa meidän kavereille lisää sun työstä? No, mä oon tällä hetkellä päiväkodin keittiöllä ruokapalvelu vastaavana. Hän pyörittää monen sanan lapsen ruokahuoltoa siellä. Niin sit lapset leipoo siellä pipareita, että meiltä saa taikinan ja sitten he tuon meille paistettavaksi. Teekö sä sitten taikinaa itse silloin kanssa? En. Sä tilaat jostain tukusta. Mm-hmm. Eroks tää jotenkin lasten kanssa leipomisesta, kun teet munkaan? Toivottavasti. En mä tiedä, mutta siis kun mä en ole niiden lasten Niin, sä et ole kanssa, niiden lasten kanssa. Joo. Et ne vaan sit, mä vaan annan niille ne leipomisvälineet ja sitten ne palauttaa Joo. pellit keittiöön ja sitten mä paistan ne ja sitten ne menee välipalalla niille. Mä vähän mietin, että olisiko ollut hauska semmonen niinku, semmonen joululapanen. Tai semmonen piparilapasmuotti ja sitten semmonen sukkamuotti ja sitten ehkä semmonen paitamuotti. Ja sitten olisi voinut tehdä siihen niin tavallaan sen kirjoudelle kuvion. Aha, niin kuin puristella. Niin. Mm-hmm. Mutta mä en ostanut semmoista lapasmuottia, koska musta lapanen on... Niinku, tai että se olisi hauska, jos se olisi just silleen niinku paita, lapanen sukka. Eikä silleen, että pelkkiä lapasia. Tai että Niin. et se musta se niinku, silleen, että niiden pipareiden seassa olisi niinku kaikkiin. Mm-hmm. Kaikkiin. Kaikkiin. Ainoa, sä oot kyllä tehnyt sä oot leiponut kahdesti jo torttuja. Mm-hmm. Ja me ollaan kahdesti jo syöty kaikki tortut. Niin. Mulla oli torttuhimo. Torttuhimo. Kun noi lapset teki joulutorttujakin meillä töissä, niin sitten tuli torttuhimo väkihalu. Vaikka saatiin mekin maistaa, mutta tää on jäänyt kyllä kiinni. Mut siis halusin lisää. Niin. Se nyt on ihan eri asia tehdä itse kotona semmosia kuin haluu, koska siis musta on ollut ihanaa, kun sä oot ostanut sitä, mitä se on, Kaneli. omenakaneeli, sitä hilloa. Joo, ja nyt oli tullut, mitä se oli, päärynä suolakinuski. Mä olisin halunnut sitä, mutta kun me tilattiin kotiinkuljetuksella Sittarista, niin sit se oli ollut sieltä loppu, niin sitten oli korvannut sen sillä omena kanelilla, niin sitten meillä on nyt 2 purkkia omenaa. Niin. Niin saat sitten Joo. omenakanelia. Joo. Mut nyt mä oon antanut itselleni luvan niinku, tehdä tämmösen tutkimusmatkan jouluun. Ja sit mä oon sanonut Ainolle, että ei saa sit nauraa, kun mä tutkin joulua. Että mä kävin esimerkiksi Triplan joulukaupassa. Ja nyt mä just halusin leipoa näitä pipareita ja ostin noita muotteja. Et kun nämä Ainon muotit on niinku silleen ikivanhoja. Joo. Mitä vikaa mun ikivanhoissa muotissa on? Todeta, että kuulosti väärältä. Siis tarkoitan vaan, että mä halusin jotain uutta. Teekö se omaa? Niin, joo. Ehkä se on niinku omaa. Ymmärrän, että sun valitsemia omia. Niin, tätä mä tarkoitin. En siis sillä, että ikivanhoja. Otetaanko me lisää vai tehdäänkö me tästä? Lisää, kun tää on niin pehmennyt. Tai voitaankin nyt vielä. Voiko ne sekoittaa? Voi, sitä mä ajattelin tästä, niin sit se ei Tarvitsetko se vielä? Ei, tää ehkä riittää. Okei. Okay. Pitääkö siihen laittaa vielä päälle vähän? Mä käännän sen. Huomaa, että hän on saanut koulutuksen, niin minä en. Oho. Siis tää on nyt ihan farssi. No,
Sitten niin mä ajattelin, että tää on ihana tunnelmallinen pätkä, kun me tehdään silleen. Ja sit oikeesti tää on vaan sitä, että mä oon silleen. Jauhosia. Vähän jauhoisia, jotkut on vähän muotopuolia, mutta millaisia jouluperinteitä sulla on ollut? Koska musta on niinku ollut kiinnostavaa, kun ihmiset on kertonut näillä joulukalenderivideoillaan omista jouluperinteistään, niin on ollut ihan hauska kuulla. Ja sitten on ollut niinku hauskaa, että saattaa olla samoja ja niinku toistuu tavallaan niinku samoja juttuja. Ja sitten voi olla ihan jotain erilaisia. Meillä on kai ollut aika semmosia perinteisiä. Joo. No siinä koko joulukuu on ollut kaikki just leivottu pipareita ja äiti teki usein muitakin niinku tommosia raatelikakkuja, maustekakkuja. Ja sitten jotakin muitakin tommosia pikkuleipiä, mitä pakattiin lahjaksi. Ja sitten meillä oli usein kuusi ja syötiin ja katsottiin lastenohjelmia. Oi vitsi. Ei sen kummempaa. Joo. Te olitte aattona kotona. Kävittekö te jossain silloin? Ei, saunassa. Saunassa? Okei. Okay. Te olitte ihan perheen kesken. Näyttekö te joulurauhan julistuksen? Ei. Eikö? Ei. Ai jaa. Musta on ollut jännää, kun teille ei ole kuulunut se joulurauhan julistus teidän jouluperinteeseen. Ja sit mä oon aina mennyt silleen yksin kattoo joulurauhan julistusta, kun se on niinku ollut semmonen, että mä oon aina silleen, niin telkkari pitää avata, pitää mennä katsomaan. Vaikka se ei ehkä ole itselle se niinku, mä tiedän. No. Mut mä oon Turun seudulta kotoisin ja sit me aina tosiaan katsottiin se ja mun äidin luona katsotaan edelleen. Edelleen katsotaan joulurauhanjulistus. Mä en muista, että oltaisiko me lapsena käyty siellä siinä Tuomiokirkon alueella siinä vanhan Suurtorin liepeillä vai miten, mutta mä muistan semmoisen niinku sukulaisten juksaamisen, että joo, me oltiin siellä, näittekö te meitä siellä telkkarissa? Ja sit silleen, no ei me siellä oltu. Ja silleen, että näittekö te nähnyt meitä? Mä oot joo. Ja sillais. Ja sitten me ollaan käyty mun mummin luo syömässä ja sitten vähän nyt sekoittuu tää, että miten niinku missäkin vaiheessa. Se on tietysti muuttunut sit kun on kasvanut aikuiseksi. Et lapsena kävi joulupukki. Kävikö teillä joulupukki? Oliko teidän pappa? Mä muistan lapsuudesta sen, että mä oon ollut siis alle 7 tai alle 6, kun mä oon kattonut ikkunasta ja sit mä oon ollut silleen, että miten joulupukilla voi olla samanlainen musta auto kuin mun sedällä. Ja sit mulla selitettiin sitä silleen, että joo, että sun setä myi sen joulupukille. Joo. Mutta miltä tää on susta tuntunut, kun mä oon nyt tutkaillut tätä mun joulua? En mä tiedä, mitä mä sanoisin. Sä oot musta aika sellainen niinku varovasti. Varovasti? Niin. Valikoiden. Mitä se tarkoittaa? No siis sä tiedät asiat. En ole kuunnellut joululauluja. Niin, etkä ole hankkinut kuusta. No niin, musta se olisi aika silleen iso asia. Ja musta tuntuu, että meidän pitäisi keskustella siitä, niin kun mä tuon tänne silleen 44 kaksi on jonkun jättimäisen muovikuusen. Sitten tavallaan olisi hauska semmonen niinku havupuska jotenkin jossain maljakossa. Ja musta on ihania semmoset hienot joulukoristeet. Siis kuusenkoristeet tarkoitan. Niin, sitten mä menisin sanoa, että sä et myöskään ole hankkinut mitään joulukoristeita. Mä en ole myöskään hankkinut joulukoristeita. Totta. Okei, ehkä tää on sit niinku ollut vähän tälleen varovainen. Mä tiedän. Musta olisi kiinnostavaa myös kuulla teidän vinkkejä siihen, että miten tälleen niinku
jouluepäröijä vois rakastua jouluun. Mä näin tänään, kun kuitukuiskaaja Pauliina niin teki joulukalenterivideossaan marmelaadeja. Siis herregud. Näytti ihan sika hyviltä ja mä olin ihan silleen, että Joo, joulussa ehkä mun niin kun suosikkiasia on ruoka. niin. Ja Joo. kaikki tämmöiset just, kaikkia marmelaadeja ja toffeita ja semmoisia olisi ihana tehdä. Joo. Ja just piparien leivominen ja kaikki jouluherkut ja piparia. Nää ekat kuuset, niin niistä tuli ehkä vähän tummia. Ja Voi. taas tokas mä olin tosi varovainen ja niistä tuli vähän vaaleita, mutta sitten kolmannet on jo aika täydellisiä. Ihanaa. Ja siili. Oi. Semmoittiin. Noi. Hän tekee niin taidokkaan liikkeelle. Niin, mä lekkasin vähän tällä reilusti. Masterclass. Haluatko tehdä vielä pari pientä? Okei. Haluatko syödettä? En halua, mä en pysty. Siis huomaa tolleen sen vanhaksi, kun ei pysty. Siis lapsena mä olisin tungenut ton kokonaisena suuhun. Nyt mä oon vaan silleen, närästää jo parista palasta. Piirrän tähän Ainon kuvan tähän mun lättyperunaa. Tässä on pipari Ainosta. Mitä mieltä olit piparien leivonnasta? Oli ihan kivaa. Mut ei olisi ollut yhtään mitään tullut ilman sinua. Jaa. No, mitä mieltä sä olit pipareiden leipomisesta mun kanssa? Joo. Hyvä työnjako. Oliko? Joo. Mä veikkasin, että tuliko sitä nyt vähän liikaa sulle vastuuta tosta paistamisesta? Ei. Okei. Kiitos avusta ja taikinan tekemisestä ja life coachingista. Kyllä. Joo. Ehkä näette, kun koristelemme. Ehkä. Kiitos ja nähdään taas. Semmosta. Kun mä editoin tota piparivideoa, niin mä olin Ainolle silleen, että apua, tästä tulee 4 illan elokuva, koska siis se kesti. Mutta joo, tällaista erilaista juttua välillä. Siis mä sanoin alussa, että tässä näkyy sisältöä, mitä me yleensä tehdään, mutta kyllä tässä on myös sitten tälleen spesiaalijuttuja ja tällaista ehkä enemmän meitä vielä niin kuin lisänä, että neulomisen lisäksi kaikkea muutakin. Puhutaanko hetki joulukalentereista? Mä ostin Söstrene Greenestä tällaisen. En tiedä, onkohan se tarkentanut. Tällaisen. Jossa on aivan liikaa joulupukkeja. Siis herra jumala. No kun siis musta on ihanaa, että täällä on tämmösiä paketteja ja sitten täällä on tämmösiä jouluisia eläimiä, piparkakkutalo. Mut sitten täällä on 2, 4, 6 joulupukkia. Meillä on avattu vielä kaikkia päiviäkään. Onko sä avannut tämän päivän lukun? Onko se enää 14. päivä? Joo, on. On. Joulusukka! Musta oli jotenkin ihana. Siis mä ostin tämän, kun tämä maksoi €50 ja sitten olikin tämmönen kortti, mutta ajattelin, että ei haittaa. Otetaan meille käyttöön, koska muistan, että lapsena en innostunut tällaisista, tietysti postin mukana vaikka tuli jotakin, niin en innostunut sellaisista joulukalentereista, vaan suklaakalentereista. Mut musta on nyt ollut aika kiva. Mä oon jotenkin tykännyt tästä. Että tää on mukavan pieni, yksinkertainen ja on ihan hauska avata näitä luukkuja. Ja kerro sä lankakalentereista. Ai minä? Mitä lankakalentereista? Sitä, että meillä ei ole semmosia. Niin. Sitten mä olin, että mistä lankakalentereista? Niin, ei meillä oo. Mä olin ensin, että ei. Joo. Sitten Katarinalla oli Halloween lankakalenteri. Niin sit kun mä kattelin, kun hän availi niitä, niin sit mulla vähän tuli sellainen, että no ehkä mä voisin haluta joulukalenterin. Mutta sitten siinä kohtaa alkoi olla monet jo loppuun myytyjä. Tuossa niin kuin marraskuun alussa, lokakuun lopussa.
Ai silloin jo. Joo. Tai sitten ne oli niin semmosista väripaleteista, että ne ei sovi mulle. Että oli vaikka joku avaruusteemainen, mikä Mä siinä... olisin halunnut Niin, sellaisen. siinä olisi ollut varmasti Joo. sun värejä, mutta Joo. ei yhtään mun näitä vaaleanpunaisia ja tämmöisiä luultavastikaan. Joo. Joo, katselin kanssa niitä, mutta mä tein jo alkusyksystä päätöksen, että mä ostan sen Halloween-kalenterin ja se oli Wool Me Once Viperasin ja se oli musta todella ihana se Dark Academia-teemainen. Se oli musta niin ihana, että tykkäsin tosi paljon. Ja sit mä ajattelin, että ei joulukalenteria minulle, vaan se. Ja sitten mä mietin tosi paljon Ainoa, että olisiko pitänyt Ainoalle ostaa se niinku synttärilahjaksi. Mutta sitten oli vähän sellainen, että en oikein tiedä. Ja sitten iski se, että sit kun me katseltiin niitä, niin oli, siis suurin osa oli loppuun myyty siinä vaiheessa, kun minäkin niitä katoin. Ja sitten se olisi ehkä ollut semmoinen niin arvokas lahja, että olisi ehkä pitänyt konsultoida sua tässä asiassa. Mikä on niinku sun mieltymys tähän asiaan? Vaikka sä tiedätkin ehkä mun mieltymyksiä aika hyvin. Ja haluatko kertoa, mitä me saatiin päähämme? Tai oliko se mun päähän? Se oli sun päähän pisto. Mutta onko se myös nyt sun päässä silleen On se munkin päässä. innostuksen tai kaltaisena asiana, iloisena asiana? Mm-hmm. Joo. Me päätettiin alkaa keräämään toisillemme ensi jouluksi kalenteria. Joo! Sillä ei pikkuhiljaa ostaa minivyyhtejä ja pakata ne toisillemme kalenteriksi. Niin ihanaa, niin ihanaa. Siis musta oli niinku, vaikka itse sanoinkin, niin musta oli aivan loistava ajatus. Ja siis täällä tuli, mä en muista, että mä taisin katsoa Silmukkavieraan videota tässä, ja hänellä oli 2 niinku Värjärin kalenteria, ja sitten hänellä oli mun mielestä, mä oon siis nähnyt muillakin Instagramissa tällaisia lankakalenterin vaihtoja. Et mä olin silleen, että okei, että onpa kyllä niinku ihan tosi kiva idea, että ihmiset vaihtaa keskenään näitä lankoja ja tekee toisilleen kalentereita. Ja sitten on kaikki, on kuullut ja nähnyt jämälankakalentereita ja tällaisia. Ja sitten mä mietin, että okei, mä en ehkä ole niin innostunut mun jämälangoista, jotka on ehkä semmosia, no ei niin inspiroivia tällä hetkellä. Ne vaan niinku on siellä ne jämälangat, ettei siellä ei ole mitään semmoista spesiaalilankaa, niin... Me ollaan niin eri värisiä, että sitten Niin, me ei voida tehdä toisillemme. Niin, sekin vielä, joo, just niin, joo. Mut jos ajattelisin, että mä tekisin itse itselleni mun omista jämälangoista. Mun mielestä Maijan Neuloosi-kanavalla hän teki ehkä omista jämälangoistaan, tai ostiko hän uudet, mutta mulla oli semmoinen käsitys, että hän teki itse omista langoistaan kalenterin, mikä oli musta ihan tosi hyvä idea. Niin sit jos miettii sitä, niin sit mulla on vähän sille, että mulla ei ole mitään niin inspiroivia, ja mulla ei ole sillai samaa laatua, niin kuin ne jämälangat, että voisi tehdä semmoisen vaikkapa sitten fingerin vahvuisista langoista kalenterin tai tämän tyyppistä. Mutta näistä ajatuksista tuli se, että tehdään toisillemme, että kerätään. Meillä on ensi vuosi aikaa, tai no 11 kuukautta aikaa ostaa toisillemme 24 minivyyhtiä. Vuoden päästä näette sitten, että mitä tapahtuu ja mitä ollaan ostettu toisillemme. Ja joulukalentereista vielä, koska aina osti kyllä itse itselleen joulukalenterin. Haluatko sä vähän näyttää meille, mikäs se ei ole lankakalenteri tosiaan, mutta se liittyy käsitöihin ja itse tekemiseen. Ja askarteluun. Tämmönen Nukkekoti Väinölän nukkekotijoulukalenteri. Täältä tulee siis joka päivä semmonen itse koottava pieni yllätys. Ne on ihan sikahienoja. Tää oli vaikka toissapäivän Mä en tiedä, miten se näkyy sit silleen. luvussa. Tämmönen pieni kukkapylväs. Tää on nyt vielä maalaamatta. Mä oon vasta koonnut sen. Sitten tämmönen pöytä oli ekassa luukussa. Sitten on ollut tämmönen Oh my god. joutsen keinu. Ja tämmönen, Sitä sä vähän modasit, eiks niin? joo,
Siis tämmönen Ihana peili. Ihana peili. Tämmönen peilipöytä ja mä lisäsin ton laatikon itse siihen alle ylimääräisenä Ihan sika hienoja. Mistä sä teit sen laatikon? pahvista. Pahvista? Oh my god. Mikä toi pyöreä asia siellä vielä on? Se on keskeinen asia. Ai tää. No sekin, mutta siis se vieressä oleva vielä semmonen. Tää. Niin. Tää oli tämän päivän luukusta. Tää on siis pulloteline. Wow. Onpa ihana. Näytinkö mä tätä? En mä ole ihan varma. Tää on niinku jakkara, mutta mä lisäsin siihen itse ton levyn tuohon keskelle. Joo. Niin sekin voi olla semmonen kukkapylväsasia, koska mä tykkään kasveista myös nukkekodissa. Joo. Niin. Joo. Onko avannut kaikki luukut tähän mennessä jo? Vai onko sulla niinku sillä lailla, että sä teet hitaammin noita kuin tossa? Oon avannut kaikki luukut, mutta mulla on osa vielä kokoamatta tai sit maalaamatta. Okei. Siis tosi hienoja. Sitten mä voin näyttää vielä yhden. Joo. Eikä, onko se semmonen lapsuuden tonttu? On tämmönen ihan mini. No, tarkennas nyt siihen sitten. Noin. Mini tonttu. Näitä tuli siis useampi, että voi liimata vaikka ikkunaan. Oh my god. Ja jos miettii tuota kokoa, niin Ainolla on tosi pienet kädet, niin ne on niinku oikeasti tosi pieniä. Et, hei, täällä oli myös tää. Onks tää uusi kans? Joo, se on kans siitä kalenterista. Tarkentaakohan se? En mä tiedä, tarkentaako se. Siis mattopiiska. Ihan mini. Tosi pieniä. Oh my god. Ihan sikahienoin. Ja Ainon nukkekoti onkin se pohja on niin kuin ton nukkekoti Väinölän, eikö se ole? Joo, on. Se niinku talon runko. Niin, talon runko. Niin, kyllä, joo. Tää Maria Malmström, jonka yritys tää nukkekoti Väinölä on, Joo. niin hän tekee tommosia niin itse puusta laserleikattuja semmosia niin kuin kittejä. Eli siis semmosia, että voi olla vaikka hellan semmonen niin kuin pakkaus, missä on osat siihen ja sit saa itse koota ja maalata. Niin ne on musta tosi ihania. Nee. Ja kaikkia niin kuin lipastoja ja kirjahyllyjä ja ihan kaikkea, mitä voi keksiä nukkekotiin. Onko sulla ollut aikaisemmin toi kalenteri? Ei oo ollut. Ja mitä toi maksoi? Koska se aina kiinnostaa kyllä. Niin kuin. Se oli jotain 100 paikkeilla, Joo. 98 Joo. tai jotain. En muista, mutta mun mielestä se ei ollut sillai kallis. Joo, kuulostaa kyllä silleen tavallaan niin edulliselta siihen nähden, että siinä on 24 noita huonekaluja tai mitä tää nyt tuleekaan näitä nukkekodin tarpeistoa, mitä voi itse askarrella. Niin. Joo, ja hän on itse suunnitellut noi kaikki. Sekin vielä vähän crazy. Se, että hirveä homma. Niin. Ja sit hän sanoikin, että tää on nyt ehkä viimeinen kalenteri toistaiseksi. Joo. Että ensi vuonna jotain uutta. Okei. Joo. Mutta ihan älyttömän hienoja noi jutut. Ja musta olisi ihana kuvata semmonen sun nukkekodin esittely. Mä en tiedä, että mikä fiilis sulla on, kun sulla on ehkä, mä en tiedä, onko sulla semmonen tunne, että se on vielä kesken? On, mutta mä voisin tehdä siellä siivouksen ja järjestelyn, niin Joulusiivous nukkekotiin. joo, se kävis. Niin sit siellä vois kuvata. Joo. Kertokaa, jos kiinnostaa, koska mua kiinnostaisi. Musta se on musta ihan mielettömän hienoa, että joku pystyy tekemään noin pientä. Ja silleen, koska itse en pysty tekemään pipoa pienempiä asioita käsillä, niin joo. Aikaisempina vuosina me ei olla ostettu toisillemme joululahjoja. Ollaanko me koskaan ostettu toisillemme joululahjoja? Ehkä ihan meidän ekana jouluna. Ollaanko? Mun mielestä joo. Okei. Muistaakseni mitä se oli? Mä ostin sulle
kirpputorilta semmoisen peltirasian, semmoisen pyöreän. Joo. Ja sitten mä laitoin sinne kans kirpputorilta löydetyn filmikameran ja karkkia ja jotain. Mä en muista enää mitä muuta siellä oli. Miksi mä muistan tällaista? En mä tiedä, ja miksi mä muistan tän näin hyvin. Mutta mä en yhtään muista, että mitä sä olisit antanut mulle. Tyn. En mä tiedä miksi tää, koska en mä yleensä muista. Siis niinku lahjoja. Tietenkin sen mä muistan niin hyvin. Mä en kyllä yhtään muista, mitä mä olisin antanut sulle. Että olis kyllä niinku, mut tästä on siis aikaa 10 vai 11 vuotta? 11. 11 vuotta. Mm. Niin en nyt kyllä valitettavasti muista, että mitä mä olisin. Mut kai mä sulle oon jotain antanut kuitenkin. Kyllä mä uskon. Joo. Mut sit meillä oli sellainen sopimus, että me annettiin toisillemme lahjaksi kuitenkin, siis joululahjaksi kuitenkin sitten annettiin omasta kirjahyllystä luettavaa. Mistäköhän tää idea tuli? En mä muista sitäkään. Ja musta se oli jotenkin ihana ajatus antaa toiselle lahjaksi kirja sillä tavalla, että se on kirja, jonka toivoisi toisen lukevan. Ja just kun meilläkin oli silloin yhteinen kirjahylly, niin sitten se oli silleen, että ei ostettu mitään uutta. Ja sitten myös siinä oli mun mielestä sellainen, että sai lainata kirjastostakin. Niin se oli musta tosi ihana ajatus. Mutta tosiaan nyt meillä on joululahjat toisillemme ja me näytetään ne sitten sen jälkeen, kun me ollaan tehty vähän perinteistä neulumusten esittelyä. Olisiko se hyvä plääni? Joo. Joo. Okei. Onko sulla valmistuneita? No mulla on yhdet pienet sukat. Niin! Hei, tämähän voisi olla niinku semmonen johdatus niinku joululahja-asioihin. Niin, totta. Mä tein joululahjaksi yhdelle pienelle lapselle. Toivottavasti hänen... Tarkentaa, joo. Niin, Ei, mutta hänen vanhempansa eivät. Toivottavasti, niin, joo. Niin, tämmöiset kettusukat. Joo, noi sukat on ihan vaan sun oma ohje ja sit toi oli se Sevrellan ilmainen ohje, toi kettukaavio. Joo, katoin siis vasen kaavion, että ne on vähän eri kohdissa per sukka, mutta... Joo. Söpöt. Mä en oo oikein lahjaneuloja ja mä en tiedä, onko sä? En mä sillai hirveän oo, mutta kyllä mulla on tullut sukkainnostus, niin sukkia on musta ihan kiva tehdä lahjaksikin. Ne on pieniä ja valmistuu nopeasti, varsinkin tommoset lastensukat. Mut näit ison työn tuossa silmunkoinnissa. Että... Se on musta kivaa. Aivan, okei. Joo. Se olisin voinut tehdä enemmänkin. Okei, joo. Mutta muitahan neulelahjoja meillä ei oo. Ei, mulla on kesken yhdet. No, mä oon tehnyt vasta luonut silmukat siihen. Niin aion tehdä vielä pienemmän lapsen sukat. Tossut. Jotkut. Katsotaan. Mä oon ehkä vähän kokenut sellaista, en mä tiedä onko se huono omatunto oikea sana, mutta vähän sellaista, että munkin pitäisi niinku, tehdä lahjaneuleita. Mutta se ei jotenkin ole yhtään mun juttu tällä hetkellä. Että mulla on sellainen tunne, että mä en osaa tehdä muille ja mulle on ehkä niin paljon... Keskenkin omia juttuja. Niin, keskenkin omia juttuja, joo. Ja jotenkin mä en halua ottaa stressiä. Että mun on ehkä niin kuin helpompi sitten antaa lahjaksi jotain muuta tai mä niin kuin ymmärrän sen, mutta mulla on myös pelko siitä, että jos sitä mun käsin tehtyä lahjaa ei arvosteta, musta olisi niin kuin tosi ikävää. Ja niin kuin ehkä se stressiasia. Kun mä katsoin eilen Kiukkulinnon lyhyen videon siitä, kuinka hänelle tulikin vielä 2 sukat tehtäväksi joululahjaksi. Ja että hän oli silleen, että ehtii. Niin mulle tuli semmonen niin stressi toisen puolesta, että oi, että jos mun pitäisi tehdä tässä niin kuin jotakin neuletta sillä tavalla niin kuin hengenhädässä. No en mä nyt sano, että Kiukkulinto tekisi hengenhädässä, mutta mulle tulisi semmoinen niinku stressi siitä. Mä en haluaisi semmoista stressiä itselleni. Ja sitten mä en
Ehkä jos olette katsoneet videoita aikaisemmin, niin mä en ole kauhean niin kuin sukkien tekijä. Mä en oo juurikaan sukkia tehnyt, enkä kauheasti niin kuin lapasiakaan tai pipoja. Että mä oon pääasiassa tehnyt itse itselleni villapaitoja ja neulepäkkejä. Ja se on ehkä, ja teepaitoja, ja se on ehkä se mun juttu. Mutta koen, että en osaisi tehdä sellaista toiselle. On niin tuoren neuloja, ja nyt tuntuu, että menee selittelyn puolelle. Mutta sitten on jotenkin ollut sellainen, että no, ehkä mun ei tarvitse tehdä lahjaneuleita. Et ehkä se on ihan ok, että jos mä en tee. Onko sulla semmoista painetta, että sun odotettaisiin tekevän? En mä suostu ottamaan semmoisia paineita. Niin. Koska no mäkin haluan tehdä sillä tavalla, mikä mua itseä kiinnostaa ja huvittaa. Joo, juurikin tämä. Niin mä en tekisi niin kuin lahjaksikaan ihan vaan sillä, että pakko tehdä sukkia. Niin. Vaan että jos ei mua niin kuin yhtään kiinnosta joku, niin. niin mä en tee. Niin. Tai että noikin sukat mä halusin tehdä semmoset, mitkä mä itse haluaisin tehdä. Niin, joo, aivan. Mä en tiedä, musta olisi ollut hauska. Vähän niin kuin silti ajattelen sitä lahjan saajaa, mutta myös siltä kannalta paljon, että mitä mä itse haluan tehdä. Niin, kyllä. Ja musta niinhän se ehkä pitäisi ollakin, että ei voi mennä sitten niinku hampaat irvessä, että nyt täytyy tehdä. Ui. Yhteistuimin teimme. Haluatko ottaa johonkin lautaselle jäähtymään, tuonko sinulle? Pöydälle jäähtymään. Otaks mä sullekin? Otapa. Onko sulla muuta valmista? No mulla on yksi parsinta. Se käy. Totta kai se käy. Niinkö? Joo. Sehän on valmis parsinta. Tää on siis Katerinan neuloma paita, itselleen neuloma. Ja sit siinä tuli joku ihan järkyttävä reikä. Siis mä en tiedä mitä siinä kävi. Siis onko se sun pesukoneessa johonkin tai jotain? Tai sitten, anteeksi mä kerron tämän nopeasti väliin, mutta mä mietin, että kun meidän vaatekaapeissa on semmoset napit, ja sit siinä on, ja sit se on niinku se hylly tälleen päällä, ja sit siinä on se nappi, niin mulla on joskus jäänyt, mun huivi jäi sillä tonne meidän eteisen kaapissa, jäi kiinni, ja se tuli niin valtava silmukka. Joo, ja sit saranoihin saattaa kans jäädä. No on semmoset sisäpuolella olevat. Niin, mä luulen, että se on jäänyt sellaiseen, koska mähän sain ihan älyttömän sätkyn, kun mä puin tän päälle, niin, ja sit siinä oli semmonen valtava reikä. Siis silleen niinku ei mikään minireikä, vaan siis sellainen, että no, et mä oon vetänyt sen sieltä kaukaa ja se on jäänyt kiinni. Semmonen noin iso reikä. Mut sit kun mä pidin sitä päällä, ilman että sitä oli parsittu tai silloin ei tehty mitään, niin se reikä suureni siis niin kuin noin isoksi, mitä aina näytti äsken. Niin mä olin ihan sillä että apua, onks meillä jotain niinku, mä en tiedä mistä tulisi niin isoja, siis jotain koiperhosia. Haukan iso reikä. Mut mä siis sain ihan hirveä sätkyä siitä, mutta tosiaan ei ollut kyse siitä, vaan todennäköisempää on tää repeytymisasia. Ja mua vähän hävettää, että mä oon sillä tavalla sitten vaan vetänyt sen paidan sieltä, mut mä neuloin ton viime vuonna ja sit siinä oli se reikä ja mä olin tosi harmissani siitä. Ja nyt se on korjattu. Katsokaas. Mä halusin kokeilla tommoista niin kuin näkyvää parsintaa. En tiedä. Siinä on musta ja valkoista ja sitten tätä pohjavärilankaa. Olen hyvin kiitollinen Ainolle parsinnasta. Kiitos. Käytitkö sä siihen jotain niinku ohjetta tai miten sä teit sen? Oliko sulla joku semmonen niinku, miksi sitä sanotaan, kehikko tai parsin sieni? Tai... Mulla oli parsin sieni, mutta sit se reikä oli vähän iso siihen sieneen jopa. Joo. Niin mä aloitin sen sienen kanssa, mutta sitten lopulta mä tein ihan vaan. Se oli mulla pöydällä ja mulla oli käsi siellä alla. Joo. Aino kysyi muut, että saako hän tehdä tämmöisen näkyvän parsinnan, niin sitten mä että saat tehdä. Musta, eikö se ole Veera Jussila tai Käsityökekkereiden, muistanko sukunimen oikein, niin hänellä on ollut musta aika hienoja ne parsinnat, mitä on tehty semmosia näkyviä parsintoja. Hän on tehnyt hänen esim. Farkkuihin ja tällaista. Niin, tykkään. Sain sanoa, että pohjalankaa ja vaikka valkoista. Sitten tuli mustaa myös. Se on hyvä. Se sattui olemaan mun pöydällä se valkoinen ja musta, kun mä tein noita
kettukirjontoja noihin sukkiin. Niin, aivan se on sitä lankaa. Mä mietinkin, että mitä se on, kun mä annoin tätä pohjalankaa sulla tuolta mun jämälankalaatikosta, mutta joo, kyllä. Mä ajattelin, että musta ja valkoinen sopii aina Katarinalle. Totta, olet aivan oikeasti. Joo, mahtavaa. Hei niin, ja sitten me käytiin katsomassa se korjausnäyttely siellä Helsingin Design-museossa. Joo. Niin siellä oli kans hienoja parsintajuttuja. En muista sen ihmisen nimeä, kenen parsintoja ne oli, mutta oli tosi hienoja. En mäkään. Joo. Kiitos. Ole hyvä. Tarvitsisiko mun opetella itse parsimaan? Olisi se hyödyllinen taito, mutta musta on niin ihana, kun sä teet mulle. Se on silleen niinku, olet ihana. Tätä on rakkaus. Mä tykkään parsia. Niin. Tykkään korjata. Mä en tiedä mikä se on, mutta Niin. meidän viime videossa oli vähän kintsukista. Niin siinäkin se, että musta on ihana korjata asioita. Niin. Saada taas niin kun se rikki mennyt semmoiseksi hyväksi ja käyttökelpoiseksi. Niin. Joo, kyllä. Mutta siis sehän on ensi vuoden käsityötekniikka. Niin onkin. Sä laitoit mulle sit viestiä ja kyllä mä sen jostain Instagramistakin näin, mutta sä laitoit mulle sen. Ja sit mihinkähän saakka se Design-museon näyttely oli? Mun mielestä se oli niinku tyyliin tammikuuhun. Niin, olisiko ollut? Mä muistelin, että helmikuuhun, mutta ihan helmikuun alkuun ehkä. Niin, voi olla. Mutta se oli kyllä kiinnostavaa ja oli just niin kuin, oli sukkia ja sukat mä muistan, ja sitten mä muistan semmoisen ison seinämän, semmoista erilaista, semmoista, onko se japanilainen kanssa korjaustekniikka tai semmoinen yhdistelytekniikka? Sashiko kirjontaa. Just se, joo. Niin kyllä. Kannattaa käydä, jos ehtii vielä siellä käydä katsomassa. Ja musta on hauskaa, että ne on ollut silleen vähän jo etu aikaansa edellä, koska se näyttely on ollut nyt ja sitten se valittiin nyt sitten myös tekniikaksi. Mutta musta on tosi ihanaa, että sä korjaat ja opettelet kaikki uusia tekniikoita. Musta on tosi siistiä. Ja mä oon ollut aina tosi mielissäni, kun sä oot mun sukkia paikannut. Mitä sulla on valmistu? Sulla on kasa. No mulla on kasa täällä, mutta siis mulla on mustat säärystimet. Näissä ei ole paljon näytettävää. Näytinköhän mä näitä viimeksi jo? Mä oon käyttänyt näitä, niin nämä on vähän nuhjaantuneita. Nämä on siis ihan tarveneule. Tokmannin kotikulta langasta.
Oiskohan näihin mennyt ehkä 100 grammaa. Tai vähän alle. Mä aloitin ihan vaan siis niinku täysin omasta päästä tein muistaakseni 52 silmukkaa ja sitten mä tein 62 lisäyksiä ja sitten mä kaventelin matkalla nilkkaa kohden. Ja tein vaan ja sitten vaan 2 oikein ja 2 nurin joustin ja siinä se on tykännyt. Mutta näihin tarvitsisi tehdä joku semmonen kumilankasysteemi. Koska ei meinaa pysyä ylhäällä, vaikka mä ajattelin, että se olisi ollut niinku se silmukkamäärä ihan semmonen ok, mut täytyisi katsoa sitä kumilanka-asiaa. Ei mullakin ole mitään muuta valmistunut takai tässä nyt. En muista. Keskeneräisiä mulla on paljon. Mitäs sulla on siinä? Mulla on tässä tämmöinen vaaleanpunainen neuletakki. Kun mä oon puhunut siitä vaaleanpunaisesta neuletakista ja mä oon miettinyt sitä pitkään. Ja sit mä oon etsinyt sopivaa lankaa siihen. Ja sit mä oon ollut niinku, että ei mulla oo semmoista lankaa kotona. Mut sit vaan. Sit vaan. Tää on vähän vaikea näyttää. Mulla on tässä tasku just kesken, toinen tasku. Niin, täällä on näitä puikkuloisia, et voi. Okei. Tää oli siis se kerta, kun me tehtiin video meidän keskeneräisistä ja valmistuneista ja sitten siinä pohdittiin suunnitelmia lopuksi. Niistä aina oli silleen, että hän haluaisi vaaleanpunaisen neuletakin ja sitten me katseltiin nettikauppoja ja pohdittiin, että ostetaanko lankaa. Ja sit sä kaivot hirvittävän määrän kaikkea ihanaa sun lankaa esiin. Mä kaivan kaikki vaaleanpunaiset yksittäiset kerät ja jämälangat. Niin. Tästä tuli tämmönen jämälanka. Ihanaa. Vaaleanpunainen. Crazyn ihana. Näissä oli ensin, ja mä oon sanonutkin useammalle ihmiselle, että mulla ei oo jämälankoja. Ootko sanonut? Oon sanonut. Niin. Ja ei mulla oikeesti paljon olekaan, mut sit mulla on tämmösiä, mitkä on oikeesti tosi minipätkiä. Semmosia, että täällä on semmosia metrin pituisia. Mä oon säästänyt kaikki semmoset, mistä saa 2 silmukkaa tehtyä. Niin, semmosia mulla on aika paljon. Ja no kyllä mä sit löysin Ihan kun toi on tommonen meidän makaronilaatikko kulha. uunivuoka. Niin. Koska mä tarvitsin näille jonkun astian, mistä mä näen ne. Niin tässä on tämmösiä kerään loppuja. Ja sitten muutama mun itse kehräämä lanka, niin kuin vaikka tää. Mut mitä on sen verran, että siitä ei tule oikein mitään. Mitä villaa se on, muistaakseni? En muista. Okay. En muista. Ja sitten täällä on tämmöset, kun mä tein ryijyä, mikä on jossakin ehkä esitelty. On yhdellä videolla esitelty Ainan tekemä Vetteraffin ryijy. Joo, niin siitä, se oli tarvikepaketti, niin siitä jäi mulle näitä niinku valmiiksi leikattuja ryijylankoja. Eli siis tää oli niinku vyyhti, mikä on leikattu toisesta päästä. Niin sit siitä tulee semmosia tämän mittaisia sopivia niinku ryijyn ompeluun sopivia lankoja. Mut sit mä oon näitä neulonut tonne sekaan, niitä pätkiä. Niin mä tykkään tästä nyt tosi kovasti ja mulla on ollut suuri innostus tehdä tätä. Se on kyllä ihana. Pystyykö sitä näyttää vielä silleen, niin kuin, silleen toisinpäin vai meneekö se shikinsokin? Millainen toisinpäin? Sillä lailla, että täällä on niinku, tää on niinku yläpää. No, joo. Niinku tälleen. Et siitä se muodostuu takki. Takki. Siis aivan ihana. Siis crazy, että miten hienosti siellä on näitä värejä. Ja ensin mä olin näitä pelkästään vaaleanpunaisia, mutta nyt siellä on vähän myös tommoista violettia ja vihreätä ja sinistäkin. Mutta ne on kuitenkin tommosia, että ne, ja harmaatakin, niin että ne uppoo sinne vaaleanpunaiseen aika hyvin. Ja sit sitä on vaan vähän. Ja sit tää on tämmönen elävä tekstuuri, koska siis täällä on eri paksuisia lankoja. Joo. Niin, ja eri materiaaleja. On villaa ja vähän puuvillaa, tai aika vähän. Ja sitten on tommosia sekoituksia.
niinku vaikka merinosilkki sekoitus. Ja Se tuntuu kivalta. niin ja sit Se pohjalanka. niin se, että mä ostin yhdessä Novitan lehdessä oli tässä vähän aika sitten semmonen isoista ruuduista virkattu paita. Oliko se siinä Virkkauslehdessä? Joo, se oli tässä. Se Siinä. aukeaa tässä heti, koska mä oon sitä selannut. Niin tämmönen kuva virkattu pusero. Mut mun mielestä siinä oli joku typo sellainen, että siinä on niinku suositeltu 2 eri lankaa, koska tossa on joku toinen lanka. Niin oli, kun tässä oli siis... Novita Soft Merino 4 Ply, niin sitä lankaa sul on. Se on tämä, mitä sulla on. Ja sit siellä ohjeessa on toinen. Niin, täällä on toi Wonderwool. Wonderwool. Ja vissiin Wonderwool olisi ollut oikea lanka siihen. Joo, ja mä tässä pähkäilin sitä, kun mä katoin tätä kuvaa ja sit mietin niitä niin kuin langanpaksuuksia ja kaikkia vertailin. Mm-hmm. Ja sitten mä kuvittelin päätelleeni, että se olisi sitä Soft Merinoa. Ja sitten mä tilasin sitä sen verran, että se riittäisi tähän. Mut sitten selviskin, että se olisi ollut sitä toista lankaa. Ja mä yritin tehdä siitä Soft Merinosta, aloittaa tätä. Mutta siitä ei tullut musta hyvä. Joo. Et mä en tiedä, onko toi paksumpaa. Ehkä. Mun mielestä se, mikä on Wonderwool vai? Niin. Se on paksumpaa, kun se on sitä DK-paksusta, mikä mulla on tuossa paidassa, mikä on tuossa sohvalla. Joo, kun toi on tosi ohkasta. Joo. Toi. Joo. Niin, Joo. se olisi ollut parempi siitä. Niin sit paksummasta ja sit sulla ei ollut sitä määrää kuitenkaan, että tekisi kaksinkertaisena, eikö niin? Niin. Niin Mä olin tilannut ton ohjeen mukaan. Joo. Niin ja sit se värikään ei ollut niin kiva, mitä mä ajattelin, kun mä tilasin sen netistä, niin sit Niin? noissa kuvissa se näyttää tosi kivalta, mutta just sitten kun se on se väärä lanka. Niin, Joo. niin sit mä en kuitenkaan sit palauttanut niitä, mä ajattelin, että mä teen sit jotain muuta siitä. Ja kun mä olin aloittanut sitä virkkaamaan jo, Niin. ja mä olin ajatellut, että mä pidän ne langat. Joo. Niin sitten ne pyöri tuolla hetken aikaa. Ja sitten mä keksin tämän homman, että mulla kulkee tässä koko ajan toisena lankana se Soft Merino. Ja superhyvä idea, siis tosi hyvä. Musta tosi hyvä idea, koska se musta tulee aika hyvä tästä, että siinä on nyt niinku yksi pohjalanka ja sit siihen niinku yhdistyy noita sun jämälankoja. Ja musta se on niinku tosi hyvä, koska sit se olisi niinku ehkä too much, jos se olisi niinku pelkkää niinku sikiensokin kaikkea jämälankaa. Et siinä on se yksi pohja ja sit siihen niinku rakentaa eri, niin sit se on tavallaan silleen... Se on sellainen vähän niinku liukuvampi se. Niin, ja kokonaisuus on sitten ehkä niinku... Joo, ja sit mä oon tehnyt joihinkin kohtiin, niin kuin tossa on, jos nyt näette, niin että on pelkästään sitä Soft Merinoa kaksinkertaisena. Joo. Että mä oon tänä välissä tehnyt pelkällä sille raitoja. Joo. Niin sitten nämä mun jämälangat, ja se riittää kyllä tosi hyvin tähän takkiin, vaikka mä haluan tehdä tästä pitkän. Kuinka pitkä sä teet siitä? No, lähes polviin asti. Ei ihan, mutta ainakin puolen reiteen. Ja sit siitä tulee sellainen V-kauluksinen. Joo. Ai. Ja ei ole mitään ohjetta, kunhan teen. Oma design. Tällainen Raklan lisäykset tässä. Siitä tulee tosi hieno. Musta on ihanaa, että sulla on tommonen niinku intohimoprojekti. Musta on niinku nimenomaan intohimoprojekti, että keksii jotain tollasta ja sitten joo, kyllä, tämä se on. Ja sit vaan niinku kaikki mahdolliset langat keskelle lattiaa ja sit siitä niinku lähtee pohtii sitä. Että... Joo, musta on ihanaa, että mä saan käytettyä niitä mun jämiä. Ja sit on ihanaa, että mä saan tästä vaaleanpunaisen neuletakin, koska mä kaipasin sellaista jo viime talvena. Niin, Koska musta tuntuu, että se on semmoinen mun pukeutumisen, että se vaaleanpunainen käy kaikkien mun vaatteiden kanssa. Kyllä. Siitä tulee ihanaa. Ja mä oon ollut niin innoissani tästä, että mulla ei nyt oo muuta kesken. Aktiivista kesken, joo. Voiko sanoa näin? Aktiivista kesken? Joo. Paitsi sitten ne yhdet vauvan sukat tai tossut. Mites sun keskeneräiset?
No mä tässä vähän arvoin, että mitä kaikkia mä otan tähän mukaan, koska mulla on aika monta keskeneräistä. Ja mä mietin, että tekisikö semmosen keskeneräisjakson, jossa olisi kaikki keskeneräiset. Voi, kaikki maailman keskeneräiset. Mutta tällä hetkellä mun akuutein asia on, tai akuuteimmat, näitä mä esittelen nyt muutamia, jotka mulla on tälleen jotenkin akuutisti puikoilla. Mä aloitin tän, kun meidän ystävät Anni, eli Ajatuksia Anni, ja Siiri, eli Siirin silmukat, oli meillä. Siis oliko se lokakuu vai marraskuu alussa? Lokakuu. Lokakuun alussa. Joo, kun meillä oli pipo viikonloppu. Kaikki muut on saanut piponsa valmiiksi, oikeesti. Kaikki muut on saanut piponsa valmiiksi, mutta mä en oo vielä. Mut ei se mitään, koska mä oon tehnyt aika vähän pipoja, niin kuin yleisesti. Ja tää oli aika haastava tää ohje, siis mulle. Tää on tosi ihana, tää on Milena Pauliinan, eli Milena Juholan ohje City Hiker Beanie. Ja tää on PC Gaanin semmonen tweed, Hamilton tweed lanka. Ja mennään piiloon. Tarkentaisiko? No, tästä itselleni haastavan teki se, että en ole juurikaan pipoja tehnyt. Mä oon tehnyt muistaakseni 3 semmoista peruspipoa joskus. Mä ihastuin tähän malliin tosi paljon. Musta tästä tulee tosi ihana. Tähän tulee vielä sitten korvalaput ja sitten niihin nyörit. Mutta tää odottaa nyt blokkaamista, että mä blokkaisin tän. Ja mulla tää ehkä sen takia on tuntunut haastavalta, koska tässä on semmosia asioita, mitä mä en ole koskaan aikaisemmin tehnyt. Mä en ole koskaan aikaisemmin tehnyt pipoa täältä ylhäältä lähtien. Ja sit mä en ole koskaan tehnyt, mä en tiedä onkohan tää sit niin kun tää kaksinkertainen neulos, niin onkohan tää onteloneuletta. Mä en ole ihan varma. En ole tehnyt sellaistakaan ennen. Ja sitten eräs yö mä opettelin italialaisen päättelyn. Siis herregud, opettelin italialaisen päättelyn. Mä tein siitä meidän TikTokkiin videon, koska siis pain level, Italian kind of. Siis kyllä. Katsoin Meiju Kallion tosi hyvää ohjetta ja se oli niin kuin, mä olin yrittänyt tätä aikaisemmin, sitten meni tauolle se Italian bind offin takia tai sen päättelyn takia. Ja sitten mä löysin tän Meiju Kallion ohjeen, tämän videon siitä päättelystä ja sen videon kanssa mä sitten tein tän. Ja tää oli semmonen homma, että mä puhuin mun äidin kanssa puhelimesta, mä en käsitä sitä. Ja sit mun äiti oli silleen, että joo, hänkään ei ymmärrä sitä sen logiikkaa, että miksi se menee aina mistä. Ja sitten kun mä hyväksyin sen, että okei, mä en ymmärrä sitä logiikkaa, että miten siitä tulee tämmönen joustava ja tämmönen pyöreä, että miten se menee. Mutta mä opettelin vaan muistamaan sen, että okei, täältä oikealta, nurjalta ja näin. Ja sitten mä vaan tein sen. Enkä ajatellut sitä, että mikä sen logiikka on. Niin se on nyt siinä vaiheessa blokkaus ja sitten korvaläpät. Niin siitä tulee ihana pipo. Seuraava on tällainen, mitä en ole täällä ehkä ikinä näyttänyt. Tää on Petitenitin Anchor-paita. Tää on hihaa vaille. Ei! Täältä on lähtenyt puikko vetää. Se on mennyt poikki. No, mutta tämä paita, mä aloitin tän ehkä alkuvuonna, ehkä vuosi sitten, mä en edes muista. Mä oon yrittänyt aloittaa tätä jo niin kuin varmaan kauan sitten, viime vuoden puolella. Mä aloitin tätä mallia yhdestä toisesta langasta, semmoista Katian Alpakuina langasta, mutta se oli huono lanka siihen, jotenkin ihan höttöstä tuli tai sillä tavalla. Mut sitten ostin jostain Alesta jossain kohtaa Dropsin Baby Merino Unicolor, ja tää on väri 51, mun mielestä oli niinku viininpunainen. Ja tässä on ollut tikuttelemista tässä. Mutta nyt mä kaivoin tän tosta mun keskeneräisten pinosta ja tein helman loppuun, tein hihan loppuun ja nyt enää
enää hihaa sitten tämän verran, mitä sieltä tulee. Niin sitten se on valmis ja musta tästä tulee aika ihana. Ja toinen samanmoinen projekti on Petitenitin Storm Sweater, eli Storm villapaita. Tässä on hihat valmiit ja mä oon resorissa. Melkein valmis. Melkein valmis. Tän mä aloitin myös alkuvuonna tai vuosi sitten. Varmaan alkuvuonna. Vai mitenkä? Milloinkohan mä tän aloitin? Kun tässä oli semmonen homma, että tää lanka loppu. Tää on Cascade 220 värissä Japanese Maple. Ja tätä väriä ei oikein saa mistään muuta kuin Piipasopista. Ja sit kun mä oon 2 ostanut lankaa lisää, koska en pystynyt ymmärtämään, että kuinka paljon tähän lankaa menee. Että oli vaikea ymmärtää. Ja siis ilmeisesti tää on kaksinkertainen tää kaulus ja tää pintakuvio vie aikaa. Tai siis aikaa. Aikaa ja lankaa. Aikaa ja lankaa, niin kyllä. Mutta tässä on dropatut olkapäät, mikä oli minulle virhe. Ja minua harmittaa se. Mua harmittaa tätä tosi paljon. Että se ei jotenkin tämmöisessä tosi paksussa vielä, niin se tuntuu niinku semmoiset aika semmoiset tönköltä jotenkin. Niin mä oon nyt vähän pohtinut, jos mä muokkaisin tästä liivin. Purkaisin nämä hihat, mitkä mä oon vartavasten tehnyt. Ja siis älkää nyt saako mitään sydänkohtausta. Mutta mä mietin, että jos mä steikkaisin tästä tätä dropattua olkapäätä sillä tavalla, niin kun, mä en tiedä miten se steikkaus tehdään, mutta onko se edes mahdollista. Mä ompelisin tästä, leikkaisin tästä ja neuloisin siihen resorit ja tekisin tästä liivin. Sitten sä saisit irtohihat. Mitä mä tekisin irtohihoilla, jotka on vielä silleen niin kuin liian lyhyet, koska... Niistä voisi tehdä säärystimet. Eikö se olisi hienot säärystimet? No vois ne olla ihan hienot säärystimet tai sukat. Mut musta voisit kastella sen ja kokeilla sitä ja tunnustella sitä. Okei. Kyllä mä siis, kyllä mä tän viimeistelen ja katson tätä ja kaikkea, mut ois pitänyt uskoa, kun mä oon ajatellut, että mulle ei sovi pudotetut olkapäät, niin se ei sovi. Mutta mä olin jotenkin ihastunut tähän malliin tosi paljon. Musta on niin kaunis tää pintakuvio. Ja tää on jotenkin niin nostalginen, että tää luo mulle silleen, jotenkin lapsuudesta tulee semmoinen. Muistan, että mun lapsena on ollut tällainen pintakuvioneule, joka on ollut sellainen vaaleansävyinen paita. Mutta tosiaan se saa mut jotenkin sille näyttää entistä harteikkaammalta ja entistä rintavammalta, entistä leveämmältä, niin mä en jotenkin tykännyt. Ja sit kun se on niin paksu, niin sit se on jotenkin vähän. Mut mä luulen, että liivinä tää olisi ihana. Niin hänet saatellaan nyt valmiiksi, koska hän on ollut niin kauan kesken ja häneen on liittynyt niin paljon tunteita. Mut siis musta on tosi kaunis. Tää on musta kauniin värinen ja tää pintakuvio on tosi kaunis. Musta sä teit sen tosi nopeasti. Tai että musta tuntuu, että ihan huomaamatta sä olit yhtäkkiä tehnyt sen, paitsi että se lanka loppui. Niin sit, että mä en ole edes niinku nähnyt sitä, että kun sä oot tehnyt sitä, koska se oli niin nopeasti. Niin yllättävää. Musta taas tuntuu, että tähän meni iäisyys. Ja en haluaisi myydä sen takia, koska tässä on tää ihana lanka, jota ei niin kuin siinä värissä. Siis se Cascade 220 on aika yleinen lanka ilmeisesti, että sitä kyllä löytyy, mutta tätä väriä mä en löytynyt mistään muualta Suomesta kuin Piipasopista. Ja sieltäkin se oli 2 loppu. Mutta tämä nyt valmistuu. Ja voihan olla, että mä rakastun tähän, kun tää on kasteltu. Niin. Siinä oli meidän valmistuneita keskeneräisiä, eikö? Aino kertoo, mitä tapahtuu seuraavaksi. Ai, minä kerron. Sinä kerrot. Onko meidän joululahjojen vuoro? Mä ajattelin, että tuleeko joulupukki jo. Onko joulupukki jo käynyt? Oisko? Oletko sinä joulupukki? En ole. En ole joulupukki.
No mutta tällä kertaa, kun aikaisempina vuosina me ollaan silloin tällöin annettu toisillemme kirjoja, joita lukea toivoisi, että toinen lukisi, niin mistä tämä idea tuli? Oliko se mun idea vai sun idea? Sun idea. Meillä on tällaiset kirjekuoret toisillemme. Ja siellä on ohjeet, jotka me olemme valinneet toisillemme lahjaksi. Mä voin antaa tän sulle ensin, sä saat avata tän ensin. Mä voin antaa tän sulle jo Oh, valmiiksi. Mut katsokaa. Ja sit katsokaa, siellä on sinetti. Oikea vaha sinetti. Ihanaa. Kiitos. Kiitos. No niin, nyt videolla ainoa reaktio. Älä peitä kasvojasi. Siinä lukee se ohjeen nimi. Mä katsoin vasta. Muuta. Se näyttää ihanalta. Tällaisen ohjeen mä valitsin Ainolle, tän Mekon. Se on jo ihanan värinen. Ja siinä on hienoa pitsinaulettaa. Ja mä tykkään mekoista. Niin voisin tehdä kyllä. Se on Anne-Sophie Welling Augustinus numero 21. Ja sit ohjeessa on Knitting for Oliven Soft Silk Mohair ja Knitting for Oliven Double Soft Merino. Se lankakin kuulostaa ihanalta. Sitten tulisi pehmeä ja puikot 8-10. Niin isoilla puikoilla tulisi nopeasti. Koska mekko on aika iso homma neuloa. Ohjeen kieli on englanti. Mutta no, mikä on tuomiosi tästä minun joululahjasta? Se on ihana. Kiitos. Onko? Joo. Okei. Kovin hyvin osasit valita minulle ohjeen. Onko se yllättynyt? Ehkä vähän. Koska musta tuntuu, että mun on välillä itsekin vaikea löytää itselleni ohjeita. Joo. Mitä mä haluaisin tehdä. Joo. Mut saaks mä avata tän? Saat. Oh my god. Miten mä otan tän? Siis mua ahdistaa nyt, että mä otan tän tälleen varovasti. Joo. Se lähti irti. Hyvä, me molemmat tehtiin tällainen. Me käännettiin se tällainen, että se ei näy tossa heti. Koska mä tiesin, että mä käännän sen, että et se jää silleen tälleen kattoo sitä, että sun täytyy ottaa se tulos. Lukeeko tässä ohje? Lukee. Toisella puolella. Ströms graafinen mosaikkihuivi. Ströms graafinen mosaikkihuivi suunniteltu jojostolpe. Langan paksuus worsted. Neulotaan yhtä väriä kerrallaan ja vain oikeita silmukoita. Se on hieno. Se oli mustavalkoinen ja graafinen. Niin, se näytti ihan sinulta. Joo. Ja sä oot tehnyt kyllä muutaman huivin, mutta musta voisit tehdä enemmän huiveja. Okei. No, mä tykkään huiveista, niin sitten mä yritän tuputtaa tätä sullekin. Joo. Mutta se näytti musta kivalta se niinku ohje ja se ajatus, että vaan oikeita silmukoita ja yhtä väriä kerrallaan. Vähän sama kuin siinä Pressed Flowers, se huivi, mikä mä tein. Okei. Vähän samaa tyyliä. Joo. Siis teen. Voin tehdä tämän. Niinkö? Joo. Kyllä. Voin tehdä tämän. Olipa kivaa. Siis mä oon ihan mielissäni tästä nyt. Nyt on joulusta puhuttu ja neulottu ja neulotaan vielä lisää ja me toivotetaan teille kaikille tosi hyvää joulun aikaa. Ihanaa lämmintä joulun odotusta ja sitten joulun pyhiä. Ja mitäs muuta? Kiitos kun olit meidän seurana. Ja jos et vielä tilaa meidän kanavaa, niin laita ihmeessä meidät seurantaa, jos haluat nähdä vastaavaa ja kaikkea muuta, mitä keksitään käsitöihin liittyen, niin tilaa napista. Ja nähdään seuraavan kerran. Moikka! Mut siis Aina oli ostanut tällaisen. Mä luulin, että sä sait tän
Sieltä joulujuhlista? Ei. Pikkujoulusta? Ei. Tämä sain siltä. Ai sä sait suklaata? Joo. Joulusuklaata? Joo. Tämä. Jaa. Työpaikan joulukahveilta, vai mikä se oli? Joo. Mutta siis tämän sinä ostit nyt meille. Joo. Ja käskit minun avata. Joo. Mut ei mikään hyasintti ole näin iso. Onks se meihin joulukuusi? Joo. Oh my god! Ai sä ostit meille joulukuusen. Mm-hmm. Se tuoksuu hyvältä. Se on oikeastaan mänty. Tai siis nimellä huonemänty, mutta se on joku pinjapuu. Mutta siis siinä on tommosia neulasen näköisiä ja se näyttää kuuselta, niin se on Siis meidän... säilyykö tää pitkään meillä? Joo, se on niinku huonekasvi. Et se ei oo niinku vaan... Joulun. Niin. Ei, se voi elää monta vuotta. Aa! Hyvällä hoidolla. Tervetuloa perheeseen. Se on myös ensi vuoden joulukuusi. Tervetuloa perheeseen. Sitähän voi laittaa pari koristetta. Niin, Kestääks hän? ehkä. Onks hän herkkä? Kevyytä. Onks hän herkkä? Ja valot voi laittaa. Ja valot voi laittaa. Tervetuloa perheeseen.